Ja oikein paljon tervetuloa Linnanvaltaan ja pääosissa minä. Mennäänkö me nyt tänne? Mennäänkö? Voinko me mennä? Mennäänkö me tänne? Minä me mennään? Mennäänkö me tänne? Tänne? Nytkö me mennään tänne? Mennään sinne. Yes. Siinä on kuin kompenssi. Okei, nyt se otetaan sitten kompenssi. Mä just koitan miettiä, että tarvitaanko me jotain muuta täältä. Mä haluan mennä käymään sisällä kuitenkin. No, Bop. Käydään. Bop. Koska mä en ole varma tästä valosapelista. Mä haluan jonkun siistin aseen. Tämä olisi plus kakkonen. Mikä mulla on? Mulla on tämä. Sulla on tämä. Tämä on plus ykkönen. Mutta mä voisin periaatteessa ottaa tän, koska mä en tee agilitillä yhtään mitään. Dem agilits. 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 Mä en tee yhtään mitään. Katsotaan, jos täältä löytyy jotain parempaa. Tuossa on tuo risu kyllä, että olisihan silleen niinku. Tämä olisi paska. Lightsaber paska. Siis joo, ei tää on tää cool. Sä oot vähän nopeampi kuin minä. Joo, hei! Ai 20, fuck. Ja tää on 20, fuck. Damn. Onko täällä lopussa enää mitään? Sitten varmaan jotain high level juttu, jos on. Ei, nusko. Ei oo mitään. Salaisuus, ei. Secrets. Mä oon taikamies. Tällainen kunnon tällainen rocket jumpi. Miksei me, hei, odota. Vittu sä oot. Hiras! Mennään! Mä otan jonkun tota noin niin. Oh! Siis en mä tiedä, tossa mä saan vähän defense, niin. Mä tykkään miekoista. Miekat on kivoja. Niin on se. Perkele tää olevina? Mä en kyllä tiedä. Se on niinku sellainen, se on niinku joku säkki, mikä on solmittu jollain nahkaremmilla tolleen. Mä otan tän. No ota. Tää on tämmönen. Ei nyt mä otin sen, en mä halua tätä. Mä otan tän. Mä löin väärässä paikkaa. Mhm. Okei. Okay. Mhm. Nyt mulla on tällainen. Katsotaanko me, mitä se lintu tekee? Angry Bird. Eikö se tossa? Joo. Pick it up. Cardinal helps you find secret items. Secret items? Mä pidän tää. Joo. Mä otan tän kissan pois. Okei. Okay. Mitä sä otat? Tilalle. Mä uskon, että mä voisin ehkä ton, tota noin, niin, tän vesimonsteri. Tai steet. Enkä sä ottaa. Tää on tää salainen ove. Se on salainen. Hei! What? Kato. Se oli kissa. Mä löysin kissa. Se oli jossain piilossa. Joo. Tää on söpömpi kissa. Mä otan sen. Mitäkö? Tää pitää laittaa tänne petiin tää. Et se on täällä sängyssä nukkumassa. Tuu tänne. Vittu sä oot ihme äijä. Kumpi mä oon nyt on? Joo just näin. Katsotaan sinne nukkuu sen sänky. Katoppa et mitä se tekee. Joo on se söpö. Mut tekis mieli ottaa tuo härkä. Tai tuo. Puhu tolle. Jump higher. Jumalauta! Di-di-di-di. Onneksi se hypyllä tee yhtään mitään. No, on se nyt siisti kuitenkin. Kato. Oh! Oh! Mahtavaa työtä. Vittu kun huimaa oikein. Kun. Oh. Nyt kun mennään tänne. Joo. Siinä on seagull. Tarvitaanko me jotain vielä? Meillä Ei. On kaikki. Meillä on kaikki. All them relics. Sitten lähdetään. To a new world! Uuteen seikkailuun! Yay! Wow. Sen pieni meri sai. Mä tuun. Miten musta tuntuu, että tää joku meri. Oh shit, se pyyhä. Ai mitä vittua, siellä oli merirosvoa jossain niinku. Joo, tuolla, siis tuollahan nyt toisella puolella. Nähän nyt nähdään, kun se oli purje edessään niinku. God damn pirates! No, siinähän. Damn pirates! Ne on niinku Rafaelloa kaikki niinku. No ninjoja. Saatana ninjas. Huomaat sä ironia tässä. Ne on ninjoja. Piraatti ninjoja. Siis joo. Pirate ninjas. Vähän siistiä. Mä haluan olla piraatti ninja. Siis niinku skifi ninja ja piraatti ninja on kyllä niinku. Mihin ne hävis? Ottaa. Ne on ninjoja, ne tekee ninja juttu. Ne käytti kakepunssin nonjutsu. Fuck. Nonjutsu. Kyllä. Noni. Katsotaan, kun mä voin hypätä tonne ylös. En vissi jää. Mä olisin päässyt muuten, mutta. Out of limits, silleen niinku. Wow. Ihan sama, mä alan täällä. Tulta! Tulta, sanon minä! Saatana! Palakaa helvetissä. Come on, Sä jäi. Mä sain levelin, jei!
Onneksi olkoon. Kiitos! Mä en kuule mitään! Mä poltan teidät elävältä. Poltan teidät elävältä. Mä oon polttanut sulta elämän nyt! Mä mietin, että mitä muita vaihtoehtoja on muuta kuin että polttaa elävältä? Polttaa... Eläväksi? Toimiikohan se ihan niinkään? Siis niin, tulihan on niinku sellainen, en mä tiedä. Kato, sieltä tulee. I got my bananas. Mitä vittua siinä tapahtuu? Ne teki Titanicit. Titanic. Me päästiin aavikolle. Rautavuori. Ah, hiekkalinna. Sä oot Lapion. Joo. Nice. Tuo on se ääni, kun sä hajotat joku hiekkalinna. Wii, mä löysin omena. Nice. Mitä jos saat sä Lapio siitä? Hyvä. Mäkin otan Lapio. Säkin voit kaivella jotain. Okei, okay, ootan kun mä löydän se spotin, missä se on. Ai siis voiko sille koko ajan kaivaa? Okay. Ei se, ne on vaan tälläsiä tässä. Täällä. Täällä. Hei! Huomaat oh sen. God, sieltä tuli... Miks kaikki tota näin... Oh, mä löysin tällasen... Wow, uusi miakka. Curved sword. Pitäisikö mä jopa... Hei, haluut saattaa... on sun miekkas takas. Se on 1-1 ja 0. Ja tää on... 1-3. Kyllä mä otan 1-3. Ota sä se. Mä haluun pitää tän mun oman miekkani. Tonne varmaan ei kannata mennä. No eipä sillä ole mitään väliä. Joo, se on hyvä. Hei! Kaivan tosta. Rätskorppareita! Mitä täältä löytyy? Rahaa! Them golds. Nää ei oo kivoja nää rädit. Mehän ei ikinä. Skorpparit. Siis nää kuolee aika helposti kuitenkin. Joo, siis yksi lyönti ja ne on kuollut. Laps. Laps. Minäkin haluan. Laps. Laps. Mä kaivan kaiken, mitä täällä löytyy. Money! Mä unohdin ihan kokonaan, että mikä nappi ampu. Haija! Ammuin ohi. Siis joo. I missed. Jostain syystä, mä en saa tää sähköä niinku osumaan. Mitä sä pidät sitä pohjassa? Siis voiko tämä... Okei, okay, en mä oon tiennyt, että se voi pitää pohjassa. Voiko sitä pitää pohjassa? No se kyllä se pikkasen silleen niinku versus niinku noin tai noin. On se kyllä niinku... Okei. Okay. Siis joo, niin kuin manaa, niin kyllä se... Joo, okei. Okei. Aina puutta. Varo! Siinä on tällainen hiekka! Mä ollaan aavikolla. Siinä on hiekka. No shit. Hyvä, että säkin huomasit. What is this löytyy kenkä. Legendaarinen kenkä. Ei! Puss and boots. Päästä irti musta. Ei. Mä halusin vaan vetää kaveriin turpiin ja... Au. Come on. Ei je. Vittu hiekka. Hiekka, ei. No, se kuole. Tää on todella, todella ikävä paikka. Tää on aika ikävä paikka. Tästä löytyy. Hitto. Seiso siinä vieressä. You stole my apple. I needed it. Sir, you stole my apple. Tää tulee sparraamaan tuo jätkä. Sillä oli sellainen herrasmisnyrkkeily. Silleen, ready to fight, sir. Herrasmisnyrkkeilijä. Joo, se on old school brittilainen. Mitä vittu se lentelee täällä? Lopeta se lentely. Niin. Fucking childish. Kuole kiltisti. Noniin, kuole jo. Eikö nyt se lähti temppuilemaan taas ton? Ei! Varmaan ländää joka kerta sen päällä. Gentleman boxer. Oh! Hello, sir. Can I mind you for a battle? I surrender! Se yritti kuitenkin kaikkensa. Pisti kaikkensa peli. Kävi mitä kävi. Löin ohi. Dude, fuck you. Ei mitään jatkoa tolle vai? Se ei. Pisti kaiken peliin, kävi mitä kävi. Ai. Okay. Siellä voisi joku silleen heittää niinku jotain Fintelligence-juttua siihen perään, mutta... Ai, se on Fintelligence, mulle pienetäkään kerro, jotka tässä oli. Se on se sitten hockey-biisi. Ihan hyvä biisi kyllä sillä aikana. No... Ai. Se on hyvä nimittäin, että tästä videosta varmaan tulee copyright-claimi. Kyllä tuo meni niin kuin yksi yhteen ja kuulostit ei, ihan... Ei sillä ole mitään väliä, siis se lyriikat on copyrightattu. Niin, niitäkään se. Ei saisi sanoa. Copyrightaan itse. Vittu! Siis mä edelleen mulla on jotain niinku ongelmaa tässä niinku...
mä katsoin jotain, se oli joku, mä oon sanoa tästä aikaisemmin, mä katsoin joku Frederikin biisiksi sanoi, olisiko ollut Volga, niin siellä on teoston ilmoitus, että nämä tekstit on poistettu niin kuin teoston toimesta. Mä olin, anteeksi mitä vittua. Te olette vittu poistanut internetistä jonkun biisin lyriikat. Koska voidaan. Niin. Ja siitä paskasta artistit maksaa. Mutta hei, ainakin me saadaan ne lyriikat pois sieltä netistä. Itse biisi löytyy kyllä YouTubesta, mutta vittu kun eihän ne nyt vittu lyriikoit saa tietää. Me ei haluta niitä lyriikoit. Ei, mä menin ohi. Voit sä kaivaa siitä, kun se on siinä. Mä. Ei kun minä. Siis kun sinä. Toisinpäin. Sä yrität kaivella siinä vaiheessa, kun meillä on niinku taistelu menossa. Kultaa. Kultaa. Pakko saada vähän kultaa. Ihan vähän vaan, ei paljon. Timantit on ikuisia. Niinhän se menee. Nyt säästöli. Mä sain achievementin Treasure Hunter. No ei ihmekä, sä kaivat kaikki sieltä. Nyt tuli jotain, mitä nää on. Ne on. Coolin näköisiä, mä heitin sen mäkeen. Ai. Ai, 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 ai. Siis mitä vittu täällä? Oi jumalauta, kun noitten pitää hyrräillä täällä maassa nää herrasmiesbokserit. Niin, tosi gentleman boxers. Ne onkin sellaiset niinku alusmiehet, alushousut, millä on sellaiset viikset ja monokkeli. Mä otan ton Beirenin kyllä. Tarvin sen. Vittu Beireni. Mikä, jumalauta. Jumalauta, kun nää ei kuole koskaan. Sen takia mä käytän tulta. Mikä ei, se on aika niinku counterproductive, koska me otettiin näitä magicia ja defensea sitä varten, että nämä viholliset ei kuolisi nopeasti. Ja sit mä käytän pelkkää magicia. Niin, niin. Okei, se luovutti. Se on hyvä. Se on hyvä. Suoma ammu. Haluutko sä kaivaa ton? Mä voin kaivaa ton. Päivässä se. Hyvä työtä. Väärä itemi. Mä puolustan sua sen aikaa. Hyvä, hyvä. Defend me. Byron! Ai, sä oisit tarvinnut. Näit sä mun HP? Sä oot silleen joku 4 HP. Mä näin sen siinä vaiheessa, kun mä olin syönyt se pää Byroni. Delicious Byron. Erittäin hyvä. Min golden. Kulta. Ai vittu. Mä ajattelin, että mä olisin senkin voinut viedä sulle. Aika silleen niinku... Nyt saatana vietä teidän kanssa. Taas tää vitun herrasmiesbokseri on täällä. Hengailemas. Ja nyt se taas menee maahan. Mä muistan, että tää aavikko oli yksi nihkeimmistä kentistä tässä pelissä. Ja sitten tuon loppupäässä on vielä yksi toinen, mikä on vähän nihkeämpi kanssa. Dem nihkeys. Niin. Me tehdään jotain 7 damagea. 4. Nää tekee meihin 23 tai jotain sellaista. Me ollaan sellainen 4 damagea. Mä mietin, että vois ehkä oikeesti ruveta vähän sitä damagea päivittäin kanssa. No mä... Mitäs sä päivität? Mä laitan magicki. Joo, kato sä oot niinku Gandalf ja mä Aragorn. Aika lähellä. Eiks vittu... Mä rupesin miettiä, että eiks se vittu Gandalfi kuollu satana ekas vittu leffasta? Ei ihan. Sehän vissiin tuli takas jossain vaiheessa. Niin. Valkoisempana kuin koskaan, se kävi suihkussa. Mitäs sä oot Boromir? Hei! Sehän kuolee koko ajan. Vanha kun Sean Bean. Voisin tulla tänne kuolemaan. Mä en tiedä, mulla on hirveet ongelmia niin kun päästä samalle levelille noittenkaan. Niin kun, Älä! Mä olin lyömässä sitä. Siis se, että mä huidon ohi koko ajan. Niin kun. Ota sä toi. Okei. Okay. Jälleen kerran mä oon niin ohi. Se, mä en niin samalla syvyydellä näitten kanssa. Et oo samalla levelillä. Get to my level. Niin, get to my level. Mut hei, ensi kerralla tiimijunassa me voidaan kaivaa tää ylös tästä. Eikö nice! Yes. Mitähän siellä on? En mä tiedä. Jotain siistiä.